Ei helvetti. Mitä vittua? Tätäkö ihmiset oikeesti haluaa? Täälläkö se raha vittu kulkee? Mä saan idean. Hei! Minä olen Ylen työntekijä YTA. Oletko sinä avuton luuseri, joka ei kestä kuumia helteitä? No anna! Minä näytän sinulle, miten helle päihitetään. Seuraa yle.fi. Mennään asiaan. Joten paras keino, jolla voit viilentää itsesi tällä helteellä, on pyyhepakastin taktiikka. Tarvitset vain kaksi asiaa. Pyyhe ja pakastin. Meillä on tässä pyyhe, jonka me aiomme kostella vedellä. Pikkuisen vettä pyyhkeelle molemmin puolin, että saadaan se kosteaksi. Jonkin jälkeen ylimääräiset vedet otetaan pois. Tämä on tärkeä askel. Älkää tehkö tätä kotona ilman, että teillä on vanhemmat valvomassa. Kun pyyhe on vihdoinkin valmis, on aika laittaa se pakastimeen. Ja silloin kun pyyhe on laitettu pakastimeen, joudutaan odottamaan suurin piirtein tuntinen. Ja nyt alkaa meidän odotusaikamme. Palaamme takaisin hetken kuluttua. Näiden mainoksen jälkeen. Hei, hei. I've told you, you don't speak when I'm speaking. Seriously, do you like practice being this stupid? Come on, Jono, do you think that's funny? Because that's not funny, mate. It's a joke, mate. It's not a joke, man. You got for a present, so you got for free. Then that's the best prize of all. Well, came out of my bag. Supported by the Victorian government. Vittu, mulla on oikeesti kuuma. Ehkä pyyhkeemme ovat nyt valmiita. Ja näin! Nyt meidän pyyhkeemme on valmis. Ja tieteellisen tutkimuksen mukaan tämän pitäisi viilentää koko asuntoa arviointaan 0,1 astetta. Viileet.